Jonne Jantunen, Lahdesta Turkuun, millä mieli? Tosi hyvillä mielin, että eka kertaa tällainen maisemanvaihdos, että tekee varmasti hyvää niin kuin päälle ja kaikelle, että saa vähän niin kuin uuden mahdollisuuden kehittää itteensä ja päästä pelaamaan eri organisaatioissa. Niin, ennen kuin päätit tulla Turkuun, niin mitä tiesit Tutosta organisaationa? No, enpä hirveästi mitään muuta kuin, että on niin kuin Mestiksen kärkijoukkueita ja taistelee niin kuin joka vuosi mestaruudesta tai finaalipaikasta. Ja siinäpä ne oikeastaan on, niin ei mitenkään hirveän tarkemmin on tullut seurata. Sanoitkin tuossa jo, että haet hieman uutta nostetta urallesi täältä Turusta. Mitkä ne omat tavoitteet alkavalle kaudelle on? No, ei nyt mitään tarkempia tavoitteita ole löyty, mutta totta kai pidän vähän niin kuin sellaista punahduslauttana takaisin tuonne liigaympyröihin ja vakiinnuttaa paikka sinne. Ja tietenkin voittaa täällä mestaruus. Se on selkeää. Kyllä. Mites tähän loppuun? Kerro kameralle lupauksia Tutokannattajille tulevasta kaudesta. No ei mitään. Hallille vaan kaikki, niin lyödään show pystyyn. Maalataan taas kaupungin värikkäintä lätkää.